Miksi et pyöri? Morjesta vaan. Nyt tämä hajos sitten. Elikkä joo. Eli kokeillaan vähän pyöritellä renkaita. Takana ei tapahdu mitään. Mutta ees kyllä pyörii hyvinkin. Elikkä, mitä koira? Onko ihan märkää? Voi. Ihan märkää, oot hyi. No niin. Joo, tiedän kyllä. Joo. Elikkä tuo takamoottori sanoi itsensä ilmeisesti irti. Mä nyt sen verran tätä selvitin jo, että se moottori ohjaa itsessään, se on ehjä. Mä vaihoin just tuonne etumoottorin tilalle ja tuo etumoottori pyörii aivan normaalisti, että siinä ei ole mitään vikaa. Elikkä tuohon moottoriin tuli nyt jotain vikaa tuohon mun takamoottoriin. Elikkä tässä mulla eessä on se alkuperäinen 1000 wattinen ja tuolla on se Rollboysin 2000 wattinen tuo takana oleva. No, aika jännä homma. Mulla on sama moottoriohjaaja molemmille. Tää ees tämä toimii, mutta takaa hajos ja ton piti olla 2000 watti. Mutta mähän epäilin sitä suoraan silloin joku tuo tuli, koska tuo oli kevyempi kuin tämä. Eli 2000 wattinen tuo napamoottori oli kevyempi kuin tämä mun 1000 wattinen alkuperäinen, mikä oli mun mielestä tosi ihmeellistä. Eikä yleensä kun sähköjutuista jos jotain tietää, niin yleensä painavampi on aina parempi. Yleensä aina. Ei aina, mutta yleensä. Mutta joo, niin taisi käydä nytkin. Toki sehän voi olla mahdollista, että tuo 1000 wattinen moottori, se ei vaan ota sitä 1000 wattia enempää, tai ottaa se enemmän, mä tiedänkin sen jo, että se ottaa enemmän. Mutta se alkaa niinku rajoittaa sitä virran ottokykyä jossain vaiheessa 1000 wattinen moottori, kun tuo 2000 wattinen ottaa enemmän. Sitten luultavastikin. Mä vähän veikkaisin, että siinä on sellainen juttu. Eikä tuo ei vaan imee sitä virtaa niin paljon kuin tuo takamoottori pystyy. Ja sekin voi vaikuttaa, koska tämä oli eessä, niin tämä ei välttämättä kuormittu niin paljon tämä etumoottori kuin tuo takamoottori. Sekin voi olla sitten niin kuin osasyyn. Eli tämä moottori hajosi siis ylämäessä, mikä oli varmaan aika oletettavaa. Eikä maksimikuormituksessa tämä sitten niinku yhtäkkiä vaan hyyty. Täällä näkyy tää moottori. Eli 2000 wattinen 60 volttia ja ilmeisesti se magneettien leveys siellä, se on tuo 50 milliä. Eikä näiden tietojen mukaan tää moottori olisi ollut 1500 wattia. Ihan niin kuin noiden tietojen perusteella sitten. Eli jos olisi 2000 wattin moottori ollut, niin tuossa pitäisi olla 60 milliä, tuossa 60 tuossa. Ja tässä on 50. Mutta juu, lähdetään tästä purkamaan ja katsotaan mitä sille kävi. Siis aika lämpönähän tämä oli kyllä. Sen jälkeen mä kokeilin heti, että kyllä siinä kättä pystyi pitämään, mutta kummiskin. No minkä verran tuo Rollboysin 2000 wattin moottori sitten kesti? Mehän tästä nähdään se. 380 kilometriä on mittaris, mutta tämähän ei ihan alusta asti ollut. Mä veikkaisin ehkä, no ihan maksimissaan 500 kilometriä tää kesti. Eikä ei nyt ihan hirveesti. Ja tällehän ei koskaan sitä 3000 wattia mennyt. Eli mullahan tuolla oli 2 niitä 50 amperi moottoriohjaimia. Eli sehän tekee 60 voltilla, se tekee sen 3000 wattia. Mutta onnehan ei koskaan niin paljon mennyt missään tilanteessa. Eli mä mittasin maksimissaan 45 amperia muistaakseni sieltä pihalle. Sieltä niin ehkä jotain 2,5 kilowattia sinne on voinut mennä enimmillään tehoa. Että ei se nyt siitä olisi pitänyt hajota vielä ainakaan mun mielestä, mutta eipä sitä koskaan tiedä. No joo, eiköhän pureta tämä tästä. Eli mä otin kaikki nuo
pultit tuolta ympäriltä pois. Ne oli tämmösiä kuusiokoloja. Oliko nuo M5 kaikki? Elikkä ne vaan pois sieltä. Sitten vaan ulosvetäjällä. Tää voi tehdä kyllä ilman ulosvetäjääkin, mutta nää voi olla tosi tiukas. No tuo noin, niin tämä helpottaa hommaa kummasti. Elikkä mä käyn tätä jarrulevyä tässä hyväksi. Elikkä mä tavallaan vedän tällä jarrulevyllä tuo irti ja taas tästä keskeltä sitten painetaan tuosta tapista vaan. Niin. Tuosta akselista. Mä toin tuohon tommosen prikavaan väliin, ettei se uppoo tuonne kierteisiin. Sitten vaan lähdetään tästä ruuvailemaan. No ei ollut kyllä. Tämä ei kyllä mitenkään hirveän tiukas. No näin. Kyllähän sieltä lähti. No siis. Tämähän on aivan ruosteessa ainakin. Mutta itse asiassa tää näyttää ihan hyvältä. Minkähän takia tää ei sitten toimi? Onko tämmönen johto tai joku sitten poikki jostakin? Enpä osaa sanoa. Mutta juu, ihmeempää jo tämmöstä. Siis mä ymmärrän, miten tässä on mahdollista. Täällä on kaiken maailman hapettumaa ja kaikkea. Tää on käytännössä uusi tämä moottori. Vähän niinku haisee, että ois katos. Onko tosta... Tämä täällä on lämmennyt ihan selkeästi ja tuolta ainakin. Kattokaapas nyt, se on ihan muuttunut väriä. Mitähän, onko tää laakerista pettänyt vai mitä ihmettä? Joudun tän venttiili ottaa tosta irti, että mahtuu tää toinen puoli tätä pihalle. Mutta juu, tässähän tämä nyt näkyy sitten. Ainakin on ruosteessa. Mutta itse asiassa tää ei edes oo pahan näköinen. On se ehkä vähän niinku lämmennyt, mutta ei mikään pahan näköinen ole kummiskaan. No tuolla näköjään katos. Tuolta on mutta jonkun verran lämmennyt ilmeisesti. Pitääkö tämä tästä vielä ottaa pois? Samalla ulosvetimellä. No joo, tällä puolella tämä vika nyt on ihan selkeästi nähtävissä. Eli tämä on kerta kaikkiaan vaan ylikuumentunut. Justiin näistä kohdista, mihinkä nämä vaiheet menee. Eli tässä on ensimmäinen vaihepiuha, tässä on toinen ja tuolla on kolmas. Ja jokaista kohdasta näistä näkee, että tämä on ylikuumentunut. Juu, eli sinne meni vaan kerta kaikkiaan liikaa tehoa ylämäessä tälle. Mutta mehän tästä voidaan mitata nyt tää leveys, tämän staattorin leveys. Tähän oli se, mikä siellä lukikin, niin 50 milliä, niin ihan tää on 50 milliä justiinkin. Ja mitä mä netistä nyt katoin tietoja, niin 4-senttinen tuo olisi ollut 1000 wattia, 5-senttinen on sitten 1500 ja 6-senttinen olisi ollut noin 2000 wattia. Eli tämä moottori tässä, tämä ei oikeasti ollut 2000 wattia. Ainakaan niiden tietojen perusteella, mitä mä löysin, vaan tämä on 1500 wattin moottori.
Ihmeen pahasti tää on kyllä ruosteessa tämä moottori, niin kuin näin lyhyessä ajassa. Eikä tää ollut tästä kiinni edes montaa kuukautta. Tää on aika hullua, että mitä voi näin äkkiä mennä ruosteeseen tämä. Tää on niin kuin aivan ruosteessa. Aika mystistä. Ja tuohan pitäisi periaatteessa olla aika lailla vesitiivis. Ja mä en ole kyllä tätä kerran ajanut vesihateessa. Ainoastaan kerran, että se on päässyt ylipäätään kastumaan tuo. Tai jos sinne ylipäätään on päässyt vettä. Tää on aika mielenkiintoinen homma. Mutta se kyllä vieläkin vähän ihmetyttää, että mitenkä tämä moottori hajosi aikaisemmin kuin tuo mun alkuperäinen 1000 wattin moottori. Kyllähän tämä nyt kumminkin olisi pitänyt olla järeempi tämän näin. Mutta periaatteessa siellä voi olla tämä samakin täysin identtinen moottori kuin tässä. Tai lähestulkoon identtinen. Eli sekin voi olla tää 50 leveä, tää staattori siellä. Hankala sanoa. Siellä voi olla. Tai sitten se on se 4 senttinen. Ei jaksa lähteä purkaa, että saisi selville, mutta siis tällähän moottorilla kulki paremmin kuin siellä toisella. Ei siinä nyt ihan hirveästi eroa ollut jotain 5 kilometriä tunnista tai jotakin, vai oliko edes niin paljon, mutta kumminkin. Ja tällä niin kiihtyi selkeästi paremmin tällä moottorilla. Eli mä uskon, että tänne meni enemmän tehoa perille tänne moottoriin kuin siihen 1000 wattiseen joka tapauksessa. Mutta joo, nyt kävi näin. Tästä nyt vielä vähän tähän loppuun. Eli tähän on tullut tämmöinen laukku tuohon eteen, minkä saa puhelimen vaikka tai jotain laitettua. Tai jotain ostoksia tai muuta semmoista. Sitten tuohon tuli varmaan nuo koristelistat viime videon jälkeen. Sitten tässä on 3. akku nyt tuossa, mihinkä mä tulostin tämmönen kotelo. Sitten täällä on jalkatapit. Eli tämmöset. Nämä on tosi näppärät. Jos tässä kuljettaa jotain leveitä, niin saa jalat tuonne sitten. Sitten täällä on tämä parempi takavalo. Eli täällä oli vähän huono se mun takavalo, mikä tuli sen setin mukana. Niin mä laitoin tänne vähän tämmöisen paremman. Katsotaanko me sitä vielä. Tää etuvalohan täällä oli ihan hyvä, että tähän ei tarvinnut mitään ihmeempiä. Mutta tämä takavalo, tää oli vähän huono, mutta tämä on tosi hyvä nyt. Tämä takavalo, että voin kyllä suositella. Mä voin noista pistää linkkejä niin tuonne descriptioniin, jos joku haluaa tämmösiä ostella. No joo, mitäs seuraavaksi? No varmaan parempaa moottoria tämän tilalle, mikä tuolta nyt levisi sitten. Ehdotelkaa jotain hyvää, niin katsotaan mitä me keksitään tuonne. Tosiaan tämä nyt ei ollut viritysaiheinen tämä video, koska mehän sovittiin, että sitten kun tulee 50 000 näyttökertaa tälle mun videosarjalle, niin sitten tulee seuraava viritysaiheinen video ja siitä nyt puuttuu joku ihan muutama tuhat. Niin. Eli seuraava video on vissiin luvassa sitten lähiaikoina. Mutta katsotaan sitä sitten tarkemmin, kun saadaan se raja rikottua. Mutta juu, jatketaan tästä ja katsotaan mitä seuraavalla kerralla sitten keksitään. Morjens!